Joo, onko jollekin tietyllä roolilla tarvet, niinku pakollistarvet? Joo, team leader on aika pakollinen. Ja jos haluaa sillä, että on vaan niinku tasa yksi laukaus ammuta koko missionissa, niin sitten tietysti hyvä sniper ja sit spotteri tarvitsisi olla myös hyvä. No, mä nyt siirryn tuohon sniperiin tuo aluksi, kattoo nyt, kun tuossa oli joku neljäs, kun piti tulla. Osaatko sä käyttää sniperiä sillä, että sä pystyt ampumaan sillä kanssa? Osaatko sä laskea niin sä etäisyydet ja nämä? En oikeastaan, että mä oon suurin piirtein aina, kun koittanut armas, jotta ei ampu pidemmällä, niin on joutunut ampumaan usein se kertaa, että löytää. Jos on, no sit se voi olla vähän haastava tapaus. Jos on kartta, niin mä ainakin osaan silleen suurin piirtein kuin zeroing distanceilla tietysti sniperit pystyy siis säätämään. Kyllä teillä on niinku toi rangefinderit tuolla sniperitiimillä. Onks rangefinderit ja toi... Sit se on ainakin sanotaanko osittain helppoa mulle. Joo, ja sit löytyy kans noi rangecardit, mistä sä näet, mikä paino tai nää kaikki sä pystyt laskemaan kaiken tänne. Mikä se sun 50-kaliberisen luodin kantama on, ja pystys periaatteessa laskemaan tarkalleen, että mihin se tippuu. Joo, tuo, onko sillä pelkästään spotterilla se rangefinder? Mä nyt laitoin molemmille, muistaakseni se. Joo, ihan hyvä. Siltä varalta just, että tuo on snipu, mutta ei spotteri. Mimmäisen raariot tuolla snipu-tiimillä on, että onko tarkoitus ampua 400 metrin sisältä vai kilsan sisältä? Riippuu ihan siitä, minkä lokaatiota niin kuin päätätte sitten, kun siellä teidän kohde niin kuin kiertelee siellä Tanoan pikkusaarella. Ei jaa, että me ei välttämättä edes tiedetty, että missä se on. Mm-hmm. Jaa. Tästä voi tulla mielenkiintoista. Joo. Ainakin ton mukaan, kun silloin kun sä ilmoitit tästä CIA-missiosta, niin mursu, etski ja e-pukki ja mä pistettiin tuo sydän. Mut kun sä eilen laitoit muistutuksen tai varmistit... Siellä on vieras mukana. Niin. No katso, ketä kaikki tulee. Joo. Etski on kyllä ainakin Discordin mukaan ihan online ja vihriällä, et sen puoleen. EOD Tech, eli pitäisikö meidän olettaa, että vihullo käytös jotain miinoita jotain? Mä unohdin vaihtaa sen nimen, että se oli enemmän niin kuin mind specialisti, tai ordnance specialisti, että jos tulee tarpeeksi porukkaa, niin sit mä lisäisin yhden toisen objektiivin siihen tohon missioniin vielä. Että se on vähän niin kuin semmoinen ekstra rooli siellä. Joo. Et oleellisin on niinku toi team leader ja sitten se sniper tiimi. Mut jos ei sniper tiimi löydy pelaajia, niin kyllä mä sitten teillä jonkun UAV anna, millä voi koittaa spotata. Joo. Joo, mä tossa harjoittelin noit niit dronejen käyttöä.
ei ole loppukäs kauhean hankalaa. Joo, ei se, mutta se on vaan niin kuin siinä on se aloituskynnys vähän semmoinen, no, arma. Ja joku tuo, se Little Birdi, mitä pystyi ohjaamaan tuo ihan ihminen sieltä kopterista käsiä ja sitten etänä, niin se oli kyllä hauska. Minkähän takia toi Alfa ykkösen, niin toi ykkösen on operaattori, eikä toi element leader. En tiiä. Mahtaisiko se mennä sen ukon rankin mukaan? No joo, siis se on niinku, se noi kaikki sama rankkisi. En tiedä mikä siinä sitten mahtaa olla, mutta element leader on tosiaan sit se team leaderi. Ei joo, kun mä en se jo OFPs opee, että se menee korkeimmasta rankista alimpaa automaattisesti. Et sen pystyi kyllä pakottamaan, että et tyyliin joku private on joku group leader ja colonel on joku perussoltto. Onko mitään kärryä, missä vaikka tuo Pateo, sitä ei ole näkynyt useaseen viikkoon enää. Kai niitä jotain elämänkiireitä sieltä löytyy. Toi Aksu on kans ollut aika kauan muissa maissa. Joo, se multa saas on sanonutkin, että se... User entered your channel. Mitä se nyt tarkalle sanoo? Moro. Hei hei hei. Mä käyn se tässä vielä tupakilla. Joo.
Joko, Etski just sanoi, että se pääsi just koneelle, että se on käynnistämässä peliä. Joo, pääsi just sanoa, että Etski just ilmoitti, että pääsi koneelle ja peli on käynnistys. Gommet. Joo. Sit puuttuu enää mursu ja vieras. No, mursukin käynnisteli. Kyllä armaija. Dirty. Siellä paha, mistä mainitaan. Joo. Mitä, onko joku tietty, mitä halutaan, että mä teen vai? Essential roolit on niinku toi element leaderi ja sitten sniper tiimi. Tai snipu ne on ainakin. User entered your channel. Ja rauttis tosiaan tosta snipuroolista sitten, että sulla on vaan 50 kaliberinen ja sitten äänenvaimennettu pistooli, että sä et kauheasti pääs räiskimään. Joo, mä sitä vähän tuo odotinkin. Ja kun sä sanoit just, että meidän täytyy huntata sitä tyyppiä vähän niin kuin käytännössä. Että just tässä sniputiimi ei pysty kuin itseäs puolustamaan. Varpusetehtävä on niinku puolustaa teitä ja varmistaa, että pääsette paikalle. Joo. Et ottakaa nyt vielä toistaiseksi noi roolit pois, että saatte sitten keskenään ne keskustella, että kuka ottaisi minkäkin rooli. Nyt kun toi Eskikin pääsee tohon paikalle, niin... Joo. Näköjään tää peli ei niinku erottele sitä, että kuka on vielä joinaamassa ja kuka on valkannut rooli. Kyllä se näkyy sinisellä tuolla, jos sä oot valinnut rooli. Sitä mä just meinaan, että kun tuo, no esimerkiksi Etski pääsi just servu, se pingi oli nollassa, mutta muuten sen nimi ja kaikki näkyy samalla kuin nyt mulla, kun mulla ei ole rooli, ja nyt kun mulla on rooli, niin nyt se on ihan eri. Todin, hei. Howdy, let's get rowdy. Yes. Joo, toi hei, mä pidän tosiaan sitten niinku tarkemman briefi ainoastaan niinku tolle tiimijohtajalle ja sitten sniper-tiimille. Ja muut saa sitten sillä aikaa toi mennä leikkiradalle hunttaamaan arsenaalia. Siellä pieni esterata, mut tosiaan toi, nyt tässä vaiheessa voi kysyä jotain metagaming juttuja, jos haluaa. Pelissä mä en kerro mitään meta-asioita sitten enää. Mikä on niin kuin se maksimipetäisyys tuolle sniperille ja kohteelle? Se riippuu ihan teistä. Se on toi, mä en muista mikä se Tanoan alue on. Se on se Southeastissa oleva isompi saari, mihin on pitkä silta. Niin se on niinku koko se alue, missä se tyyppi voi niinku liikkuu. Et intelii teillä tulee sitten aina vähän väliin, että jotain sen liikettä on havaittu. Et siellä on sitten niinku toi tiedonantaja CIA:lla. Toisin sanoen saattaa olla ihan helvetin pitkä mutka. Juu, sen takia se on tosiaan toi 50 kaliberinen. Joo. Et jos tota sniperia haluaa käyttää, niin mä suosittelen, että sitten olisi vähän aiempaa kokemusta. Että siinä vaiheessa, kun toi laukaisee,
niin eka laukaus nyt on sillä, että sitä ei välttämättä osata niin kuin hahmottaa, missä se on. Mutta sitten niin kuin toinen ja kolmas laukaus, niin porukka alkaa jo tajumaan, että mistä suunnasta sitä tulee ja pystyy niin kuin tarkentamaan vaikka mortaria tai jotain muuta, mitä nyt sattuukaan olemaan käsillä, niin sitten siihen suuntaan. Ja kyseessä on tosiaan, mieluusti haluaisin vetää tämän yötehtävänä, mutta jos te haluatte, niin voidaan pelata päivätehtävänäkin ihan. No, tuossa on se paskapuoli, että noit pidemmän kantama skopei ei pysty käyttämään millään night visionilla eikä termaalilla. Ja pimeällä ne on kaikki yhtä hyödyttömiä. Että sitten joutuisi käyttää tyyliä 10-kertaista night visionilla tai termaalilla, ja se nyt ei oikein. Tai yhtä hyödyksi. Eikö 10-kertainen riitä? No, mä oon koittanut 15-kertaisella silloin, kun pelattiin Naton puolella KP-lipereissä, niin oli se aika tuskaa, kun koitti kilsan päähän ampua. Tai alle kilsa. Mut siinäkin on sitten se, että sen takia just sitten tyyliin toi spotteri on tosi hyvä, joka voi niinku laskea sulle ne säädöt, mitä sun pitää laittaa siihen sun scopeen. Niin silloin sä vaan niinku teet sen, mitä spotteri kertoo, ja sitten kun kolauttaa, niin sitten sen pitäisi osua tarkalleen siihen, mihin tähtää. Joo, kun sitä mäkin olen tehnyt, että tuo rangefinder katto suurin piirtein, niin kuin, missä kohtaa jätkän maha on niin kuin, matka, niin sitten se on mennyt aika likellä, kun on pistänyt sen roingin kohdalla. Mut hei, toi tosiaan sopikaa keskenänne roolit, että toi element leaderi ja sitten sniperi on niinku essentiaalit. Jos ette ole luottavaisia teidän tarkkaampujataitoihin, niin mä annan kyllä sitten UAV, Predator Dronein tai jonkun vastaava käyttöä, millä voi sitten tappaa se targetin. Eihän se ole kuin tähtää ja ampu. Siinä löytyy meidän sniperistä. Ei sit oo kuin 2 vuotta jotain, kun mä oon viimeks ampunut sniperin tässä pelissä. Ainoastaan. No, niin. Mä voi sit joko olla se medikki tai vähemmän mieluusti spotteri. Mitä tuolta element leaderiltä nyt odotetaan? Siis se on vaan niinku, saat niinku korkeimmassa johtoasemassa. Ja toi Alpha 1 on niinku, sen nimitys on se varpunen tosiaan. Ja Alpha 2, mikä on toi sniper-tiimi, niin se on kotka. Varpusen tehtävä on varmistaa, että kotka pääsee asemiin ja te suojaatte sitten kotkaa siinä aikana. Että te olette niinku se tulituki. Ja suurin johto. Ei paineita. Ei paineita vai? Ketään halukkaita? Ja vieras toi EOD Tech on sit vähän sillä, että meitä nyt on... No, meitä on ihan hyvä määrä, mutta... Jos te haluatte, niin EOD... Tän on se EOD Tech. Niin joo, vittu, kun se oli toi Miina jätkä tavallaan. Mä unohdin uudelleen nimetä. Että sä voit just tosiaan sitten miinottaa niinku sitä aluetta, missä, mihin te päällette jäädä kämppäämään ja odottelemaan target. Niin, laitat miinoja, mutta mitä miinaharavaa teille ei ole, että sit pitää ilmoittaa ja merkat karttaa esimerkiksi, että mihin on asettanut niitä miinoja, ettei omat kävele niihin. Mut jees. Ei mitään. Menkäämme sitten peliin. I wish you luck in wars to come. We might need it. We need it. We don't might need it. We need it. Google Arma sniper hautu.
Kannattaa lisät siihen se ace lisäksi. Mun mielestä meillä on toi, että tuuli vaikuttaa kans sitten siihen palistiikkoihin. Vaikuttaa se. Kyllä se on huomannut niinku niin kiväärillä kuin mässilkki, että jos on tarpeeksi kaukana ja sattuu tuulee paskasti, niin padin menee kilsa ohi. Se on sama juttu tommosen 50 calin kanssa. Yksi puuttuu vielä, missä on etski? No, ehkä toisessa ryhmässä. No, kun mä kuulun sen ryhmään. Herra Jukuhis. Jaha, mitäköhän vittua? Eikö niin, ja jos ottaa käyttää tuota respawn-systeemiä, niin silloin se heittää ne loadoutit, mitä mä oon laittanut teille entuudestaan. Vittuun. Tarkoitus oli, että teillä oli MK17. No, pystytkö sä tekemään asialla mitään? Juu, pysty. Mulla oli onneksi tuolla arsenaali tuolla toisessa hallissa. Mut joo, hei toi... Missä se... No, odotetaan eskiiviä. Tässä on hei tosiaan teillä temppurata. Hyppää. Sitä voisi tulla sitten toi mursu. Kaksi ksak ja eski. Mars, mars! Vähän sivummalle. Ratingi. Tää? Joo. Tämä on sniper. Eiku niin jää joo. Missäs e-bukki menee? E-bukki. Tuus briefingi. Mitä? Ilmeisesti mun ase laukes yhtäkkiä. Mä en edes painanut hiirtä. Vittu, mä olen ilmeisesti totta... Mä oon ilmeisesti ottanut osumaa siitä. Okei. Okay. Ainakin oletan. Ace interaction menu. List. List. Se luoti hipas mun päätä. Jumalauta. Joo. Niin. On taas niinku klokkilippaita. 3 kappaletta. Mikä näitä on käyttänyt? Ainoastaan 3. Ai pistoolilippaita. Ainoastaan 3. Musta se on aika paljon. Siis tässä Lodius pitäis solkkaamaa vai? Joo. Vai? Mä en näe ku erilaisia pukkuja. Niin mäkin.
The cake is a lie. Tää oli kyllä aika jipeitä. Joo, mä jotenkin ootin tätä. Ei siinä, mutta mä haluan kyllä medikaalia enemmän kuin yhden laastarin. Joo, ja kun mun pitäisi olla medikki ja mulle ei niinku oo kauheesti medikkikamaa, et... Nyt on valehdeltu olo. Aha, joo, kyllä mä nyt älysin. Kun jostain syystä mun touchpad jo, niinku mä huomasin tänään, että se on alkanut itsestään toimia. Et mulla on tässä... Niin sulla on läppärirunnaata. Joo. Ja mulla on tosiaan hubissa tuo hiiri kytketty, ja kun mä tuossa tätä konetta käytin aiemmin päivällä, niin mä ihmettelin, että miksi tää tekee omias, niin sit huomasin, että ai joo, tuo touchpadi pelaa itsestään. No. Onko sulla se kytketty pois päältä? Funktion nappi pohjassa ja sieltä ylhäältä se joku, niin sä voit ottaa sen pois käytöstä. Aivan joo. Yleensä läppäissä on se. FNF3. Ei ollut F... Ootas. Siinä pitäisi tulla semmonen ilmoitus, että se on pois. Mä oon vähän pelottaa, kun nuo luodit lyviä on saamut vielä jonkun tämän illan aikana. Mun pitäis... Tarvis jonkun maali. Onks... Missäs ne on ne miehet tuolla briefaamassa? On joku siviili seisomassa. Missä? Siellä. Tonne matka. Miten ottaa rangefire? Tuosta. Miten tää toimii, tää rangefire? Painaa T-tä. Mitä kirjainta? T. T kuten Taavo. Oh! Terve menoa, etski. Oliko se? Kyllä se. Se kuoli. Jep, why now? Okei, meidän tarvitsee varmaan mennä täältä alas. How? The wavy game. Mä oon erittäin pettynyt, jos sä et tipu. Tuossa päässä. Okay. Joo, nää tikkaat on vähän tempukkaamma. Katotaas. Jos mä ihan... Itse asiassa... No. No, käy tuokin. Mm-hmm. Ai heräsit sä. Jumalauta. Eski on hereillä. Hei, mä en ottanut ihan vähän päähän. Puit päälles. No katos perkele, sussa ei oo paljon mitään vikkaa. Reikä sinne tänne, tätä huomaa. Ai helvetti. Ammuiks sä etski? Joo. On joo. Tarkka. Joo, se tunne reilu sataa ihan tarkasti osuu kyllä. Ai saatana. Eikö sä taaskaan kuulu rauttis? En kuulu, mä kuulin kyllä, kun se luotil vihahti ja osuu. Joo, sulla ei oo sitä ongelmia äänekastaa. Niin jo. Et kun mulla ei oo sitä Global Mobilizationiikaa päällä. Et... Ei mullakaan. Eilen se taisi mennä sillä lailla korjantu, että se jää. Respawnasit. Joo. Joku se oli just tossa viime pelissä, et... Kun toisen respawnas, niin mä kuulin taas. Erikoista. Jugu san, että silloin oli kakkossuunnitelma, että arsenaali on toisessa hallissa. Oh. Kuolis. Mitä? Ei se kuollu. Kuollu. Vielä.
Ei tossa hallissa ainakaan yhtään mitään. Löytyykö? Ei ainakaan tosta hallista. Tarvis ton ton... Tää mun mielestä on ihan hyvä, että tää niinku tähtäin on kohdillaan, ettei tarvitse säätää sitä. Joo. Lovely. Ainakaan vielä. Niin. Ettei se olisi tuo halli tuolla koptereitten takana. Varmaankin. No tässä ei ole parempaakaan tekemistä. Kumminkin tulee salamaniskaa. Tänä vilkas taas noppia. No ei ainakaan tässä pohjakerroksessa. Voisin disabloir ton koko saatana. Touchpadi. Toisaalta se joutuu se kyllä pistää takas. Okei, sootua. No haista vittu. Ei sit. Tuo näyttää kyllä sieltä. No niin, painu vittuu täältä, että alkaa olla tänne mitään vittu asiaa. Kun ei tuu näitä. No hyvä, kun tässä aukeaa poikkeuksellinen toi säätö nupikka tonne yläkulmaan, kun control pohjois page up ja page down. Mitähän ne meinaa? Kai ne on vaan klikkejä niinku ylös ja alas. Joo. Tän on mulle se tapahtuu suurimman osas kopeien kanssa. Et mun ei tarvitse painaa edes kontrollia page up, page down. Se on, ai, se on toi ice, acein, niin se säätö juttu. Oli vähän pidemmän kantamassa kopeilla.
katsotaan. Joo, siis tässä on tota, joku ylänuppi ja sivunuppi. mä en ihan varma, että oikeastaan tekee niinku L ja R, että se on varmaan niinku sivusuunnassa sitä. Ja... Niin se, mikä tulee oikealle. Sitten se, mikä tulee siihen päälle, on se, mikä kantaa. Niin, se... varmaan sadoissa metreissä. Mä en ole varma siitä. Kyllä me alkaa niinku 0,1. Niin sen pitäisi olla 100 metriä ehkä. Ja sitten yksi on... Tai yksi on kilometri. Mä luulen. En varma. Tai sitten yksi on... Mitä vittu haju? 500 metriä pitemmällä osunut mihinkään. Mä ja näen niin, että loppupeleissä me vaan hiivitään mahdollisimman lähelle sitä kohdetta. Ammutaan 200 metrin päästä. Tai 500. Silloinkin osuu johonkin. Mm. Perse. On mielenkiintoista kyllä, kun Jugu sanoi, että sniper-tiimille, eikä spotterille. Ja mitä? Niin, että briefi jo sille 1-1 tuo liidulle ja sniper-tiimille, eikä spotterille. Okei, ei se ollutkaan tota etäisyys, se oli elevation se ylänuppi ja tuulen suunta se oikea nuppi. Joo, silleen mäkin se on päätellyt. Se elevation tuskin osa lähelläkään samaa kuin... Zeroing. Niin. Eri asioita kumminkin. Niin. Toisin sun en osaa käyttää. Tällä 600 ainakin pärjää tällä tykkää. No jos on tää skope päällä, niin sitten ei pysty zeroamaan lainkaan, se on pysyvästi 200. Oho. Niin, mä oon kyllä painelmiin hiiden oikein. Sori, kun mä nostan sen tuot työpöydät, niin pitäis varmaan pitää joku pistooli kädessä, ettei tapaa vahinko. Tai pistää kokonaan holsteriin. Pistän safetyn päälle, niin sekin auttaa. Ja tässä pelissä on niin hemmetis noit keybindejä, etten mä niitä muista. Se on se control toi, mikä toi on, ykkösen vieressä, control ja se ykkösen vieressä oleva symboli. Se on safetyn hotkey, default. Näköjään. Sitten se on kannattaa musta ottaa pois ennen kuin menee tulitaisteluun. Joo, mä otin sen pois. Mä kuitenkin vaan pitää ase joko olalta tai sitten niinku pois naama edestä. Control F taitaa olla erilainen safety myös. Näköjään. Se, mä luulen, että se on tuo tää pelin oma integroitu. Taitaa olla. Millä se otettiin pois? F uudestaan. Näköjään. Nopu vahingosta ne varastaa ja sitten joku osuu. Joo. Älä vittu se kuule tuoksettunut. No mutta mitäs täällä tapahtuu? Audi. Hei, toi tämmönen pieni ilmoitusluontoinen asia teille. Lisäsin arsenaalin tässä meikäläisestä oikealle, niin siinä on täys arsenaali. Et valitettavasti kävi nyt näin, että ette saaneet pre-made. Mut tuolta tulee sitten ryhmäjohtajat pian, niin pääsette sitten vähän suunnittelemaan lisää.
Joo. Selvä. Onks... Hätä arsenaali. Tää on kämänen, ei tässä on mitään mitä mä tarvin. Ei se arsenaali. Ei sen kautta arsenaali auki. Vai? Joo. Sama juttu täällä on jo tässä. Ei sen kautta arsenaali auki. Joo. Ei sen kautta. Elikkä Windows. Tuo aika korkea siinä yläpuolella. Aa, tos. Näköjään. 17. Aa, sä haluu mieskätä skaari. Mä otan 17. Mä otan täältä vaan kevyempää lipasta. Elikkä joo, kerran tuon täysarsenaali, niin nyt, no, voidaan tiputtaa nämä, perkele, nämä paskat, mitä, no, mä vihaan, kun tää peli vaihtaa näitten asioitten tuo järjestys tästä inovusta. No niin, muistiinpano esiin. Kolmonen. Kehittää. Uniform. Niin, oliks tää yömies? Mitä se taisi sanoa, että haluis mieluiten? Joo. Tarvis varmaan... tähtäni. No nois laasere... tai snipuissa se paskapuoli, kun ei oo ku 10x-sii tuo semmosii, mikä hyväksyy Night Visionin tai Thermalin jossain muodossa. Et niinku just mitään 15x tai isompaa, niin ei saa. Tietäisinpä vaan, että päämääräistä missä näissä on se? Onks se tämä? Mitä? Jumalauta näitä osaa ajaa sit yhtään. En siis. Huonekuski. Nyt iski joku. Slangille mies, voiko joku auttaa? Ei joo. Moottoripas päältä. Okei, odotan nyt mä paikkaa nyt. En odota. Ei. Lukutuntinen kurvet. Tasser. Auttakaa nyt auttamaan, millä mä saisin interaction menu auki? Windowsista niinku se... mikä toimii muissa asioissa ja sitten ja control windows niin self interaction. Joo. Fuusion kitten. Oi niin juusto. Joo, tosiaan hei toi 5 minuuttia aikaa pistää sit loadoutit kuntoon. Sen jälkeen teillä helikopterikyyti lähtee. No. Oh dear. Ja mä vaihdan nyt tässä vaiheessa sitten sitä kelloaikaa. Mitäs oli se meidän reihde? Howdy. Ota tota muutama tienvarsipommi. Etki. No. SSV-kitti. Semmonen. Häh? SSV-kitti. Onks tää semmoista? Ei. Joku.
Mikä se on se siellä. Plussassa. Plus. Pitäis olla. Niin ja sit ehdottomasti toi, älkää jokainen ainakaan ottako entrancing tooli. Jos mä näen, että kaivetaan kauheesti niinku noita trendsejä, niin yes. Sitten alkaa salamoisataa. Kertokaa mullekin, mä oon tyhjy. Eagles, I'm in danger. Tulee salamasta. Siis mikä SSV-kitti? Tää on toi arsenaali. Tykkää musta. Ace Interactionista. Eli ei tykkää musta vieläkään. Ja, no koit sitä toista boksia siellä, se valkoinen. Sama juttu, niin pois. Mahdetaanko me tarvita stun grenadeja? Tuskin. Tai flashbangi. No, kunhan et ylitänyt sitä 30 kiloon kipailua, niin hyvä on. Ei oo. Ja sit ottakaa tota NVG mukaan. Ja amerikkalaiset NVGt. No, onhan sulla e-bukki, kaikki range. Kaikki vehkeet, että sä voit sen no, paikata ei, ei ole. Mä nyt yritän katsoa, kun mulla on vesti, mulla on täynnä. Uniformi on täynnä. Turhaa se. Ota reppuun sitten loput. Mä luotan, että sulla on... Mulla ei ole reppua. No, ota arsenaalista. No, mä olen tällä, mutta täällä repuissa on empty. Ei kun tuu tähän ja pidät Windows-nappi pohjassa ja tähtäät vähän yli tosta lootasta, niin siinä on se arsenaal. No, tuossa on interaction. No niin, backpack. Onko mursulla sama ongelma? Toista mikä ongelma. Toi, että sä et pääs arsenaaliin. Sun pitää katsoa vähän sen luota ylittö. Elikkä se oli 152 radio mukaan. Sit se oli toi... Potteri. Muskope. Oh dear. Kuka tää mukaan alko? 16 horse layered. Mä en ehtinyt tekee yhtään mitään. Kyllä kai sä silti pystyt. Joo. Tuskin tarvitaan mitään rakennusten tuhomisvartta tai vastaavaa. Tarkoitus on nyt täyttää heputien ja sitten meidän viperit varmistaa, että ammutaan. Se on nyt se perusidea. Sitten täytyy miettiä kun... Elikkäs 20 morfiinia, koket bandage, 16 saliinia, päkki. Kosta 3 tollasta. 15 epi. Kuuletkin se SSV-kitti. No, siis se on toi tuki vaan. No. Mitä siimättä mä vuoda? Taasko? Taas. Pistetäs tuo ase olalla. Tämä menee vielä tarvitse. Mä otan tuossa takas ton bandage. Noin.
Joo, 5 minsaa on kyllä nyt jo mennyt, et ruvetaan litomaan. Mä annan teille vielä pari minuuttia aikaa. Paikalle. Sepä kiltti. Joo, viime hetken valmistelut ja tupakil. Taas. Eli nyt on miinat kannossa. Millaisia miinoja sä ajattelit? Mulla on pari, 3 claymorea, 4 tollasta. M112. Mäkin otin muutaman räjähteen, mutta vähemmän tota... Tää on hyvä, että millas se lajoneuvolla kulkee? Meillä on... Me mennään ensiksi helikopterikyydillä toiselle saarelle, siellä on siviili... Autot, mitkä vie eteenpäin, ja sit mennään kumiveneillä. Ja sit me ollaankin sit jalkasin. Mutta sillä kohteella, jos se kulkee on ajoneuvolla, millas sellas? Siviiliauto. Se on vain yksi auto. Eli ainakin sellainen, jos renkaat vaan. Joo. Claymore pitäisi pysäyttää vaikka. Eli sellaista. Joo, meikällä on ainakin valmis. Et kasette otit. Ei millä mä satuinkaan tulemaan siis. PM18. Kolkita sniperin kutia. 30 yritystä. Juh. No, onks tää spotting scope mukana, ei paska? On. Tää et sä niinku nostettu sitä ylös. Tästä on hyvä pys. Rajestas. Joo, huomasin kans. Siinä on rankekivi. Sitten kun alkaa olee valmiita, niin... ...aa pois arsenaalilta. Vittu. Niin, ja kantsii se IR-strobe-piste. Vihollisella on NVG... Niin. Tavaraa kanssa, että ei IR kautta leikkiä päälle koko ajan. Jaaha. Tarvitaan vaan range guardi. Se on hyvä ottaa. Taskuun. Tuskin se niin painavaa. En näeks mä lukees. Tää on Maclightkin, jos mä tarvin sellaista.
Ei tämä klaitti mikrodakri. Morfiini. IR-sorbot voi jättää pois. Tässä tulkitti defuse-raketti ensin tuo. Ota se IR-sorbe pois vaan. Joo. Pois. Pois. Tätä valmis. Mua häiritti ihan hemmetistä, kun mä tänään huomasin, että läppärin touchpadin ruppi toimimaan, vaikka mulla on tää hiiri kytketty. Niin mun ei tarvitse kuin hipasta tätä, niin tää saattaa ampua jo itsestä. Okei, ollaanko nyt sitten valmiita vai? Ollaan valmiita. Joo. Eli sitten vaan liftoffia, kun saadaan meille liftoffia. Hetki pieni muuta. Mille tota mikrodagiri saa siirrettyä? Se täytyy tuo game settingseistä. Misteri tuossa siellä. Eikä configure. Layout, joo. Joo, game layout. joo, nyt se näkyy mulla Ace3 mikrodagir nimellä. Mut se mul aiemmin näkyy tuo, oliko se radar vai GPS nimellä. Joo. Taidan ottaa se kokonaan pois käytöstä ihan vaan sen takia, koska mä en näe kumpaa radioa mä käytän. Mun täytyy restarttaa peli, mut mä en jaksa. Ei tarvitse, et sun tarvitse vaan pitäis... Mun lukee sinne, restart game. Joo, mut ei tarvitse. Mä se itekin vaihoin. Et se tarvitsee vaan mikrodakirja olla pois ja sit vaihtaa ja... Sitten pistää mikrodakir takaa soojapoja. Nyt odotusetkin. Configure game layoutti. Tuolta. Tohon. Jo nyt restart the game to apply some of the changes you made. Joo. Annaks mä OK vai cancel? OK. OK. Kyllä se varmaan vaihtaa sen kumminkin. Joo, vaihto. Vaihto. No nyt on hyvä. Joo, mä se itekin pistin se tohon sivummalle, niinku vasemmalle, että mä näen kumminkin mitä raarios on, ja sit jos siinä on jotain muuta, niin se ei peitä sitäkään. Mulla radio oikealla ja sit mikrodakirja vasemmalla. Sama juttu, toimii helvetin hyvin. Millä helikopterilla mennään? Nyt tolleen toimii radiota. Piritetäänkö, onks meillä joku sorsuus? Kutsuu komento. Mitä sä sanoit, Eepukki? Komento kuulee. Mä en sanonut, mitä oli mursu. Meidän valmiit. Joo. Siellä on. Joo, tiirakyys käynnistelee koneitaan, niin hypätkää tiirakyytiin. Kaikki kyydissä onko? Kaikki kyydissä. Kaikki on kyydissä vai? Yep. Joo! Hell yeah, let's go kill some terrorist boys! Fuck yes! Eepukki, käytetäänkö me sorttia? Mitä? Käytetäänkö me sorttia? Omaa taajuutta. Mä tiedä mitä me mennään ampumaan tai te menette ampumaan, mutta mennään suorittamaan. Ryhmä kesken 343 ja... Juu, ja sit komeno kesken 152. Teamleadereillä pitäisi olla 152. Teidän ei tarvitse ihmetellä asiaa. Me ei olla sortis ollenkaan. Ei. Okei. Okay. Me ollaan vaan varpusen kanssa. Me ollaan kotka. Yps, yps. Eli varpunen mun ryhmä suojaa meidän sniperitiimien kautta. Varmistetaan, että pääsee ampumaan kohdetta. Tää nyt on semmonen, jos me tehdään se silti varsipommilla. Joo. Te pidätte sitä hyvällä sitä oletettua kohdetta.
Hyrä! Mikä meidän oletettu kohde on? Yksi henkilö, jolla on farkut ja valkoinen paita. Mut siihen käyttää todennäköisesti luotiliiviä. Valkoinen paita, luotiliivi. Oliks muuta? Ei. Are we there yet? Pia olla perillä. Valmistautukaa laskeutumiseen. Hurra! Time to go sneak peeky like. Onnea matkaa, pojat! Peter! Kiitos! Okei, nyt meille pitäisi olla sitten auto täällä jossain. Tuonneita tuleva. Nää tautiin, Joo, mennään sitten. Nopea kysymys, millä sä saat nää lasit putsattua? Yks Ctrl Shift T. Joo. Kyllä. Eli sitten 2 per auto ja... 2 per auto. 2+3. Mä katsoin, että tässä on ollut 3 auto vielä täällä. En tiedä. Joo. Kuka haluaa ja... Yks ryhmä toiseen ja... Toinen toiseen. Tässä meikäläistä. Vieras ajaa. Vieras voi ajaa. Olka. Mistä sä sait se vitu se... toi... speed limiti? Teletä. Mä hyppäsin tänne. Mäkin yritin päästä tohon apparin paikan tänne, ettei onnistu ihan sama. Joo, tätä tietä aika lailla suoraan. Kauan kun pystytään, että tulee toi satama. Jos millään näet ilman tota valoja, niin olisi kiva. Vähän, että toi pysyy näköpiirissä toi takana oleva.
aina sitten peleissä mitään jostain syystä. Okei, okay. Joo mä näen kyllä. Kana tulevat sitten. Kuinka lujaa se meni? Auto edessä. Mä väisin. Auto tulee vasta. Hidastas vähän taas. Ja tuli kyllä vähän vauhdilla. Tuli kyllä. Joo, nyt me tulee sieltä jatkakaan vaan. Vielä eivät. Mennään vaan sinne tota satamaa, etsitään kumiveneet. Sieltä löytyy. Ja toinen tiimi tulee. Taas tiimittee. Millä me tehdään? Mennään me tästä suoraan nyt vaan. Joo, mennään nyt siihen suoraan tota. Oho. Joo. Yritetään välttää kylää ihan vaan sen takia, ettei mitään informantteja. Joo. Joo, tota, sniperi toiseen ja meidän tiimi toiseen. No, ajassa. Näkyykö toi mun merkki? Tai näkyykö merkki tossa rokakassa? Kierros. Mitä? Näetkö sä ton mustan viivan? Onks sulla mikro kakripeen? No. Jos nää veneet pistää johonkin piiloon vähän niinku. Katsotaan mahdollisuuksia mukaan varmaan. Tinkuu ihan siitä miltä se tota, näyttää se ranta tossa. No kuitti. Ei ennäkö käskee ranta? Silleen että tieltä, jos tieltä saisi. Rasta.
vähän vasemmalle kotka jossain vielä. Pysytään vähän yhdessä. Ei me vaan... Minä katsoin vähän väärissä. Ei mitään. Joo, mennä tonne vaan. Kasassa. Tässä on varmaan hyvä. Tuossa on tuossa vasemmalla toi hyvänne, niin sille varmaan saa paatit tönittyä. Mennään paarantaa, niin se oli. Etkin mennä väitämään. Selvä. Hetki, herätys. Järjestäys. Joo, saiko näitä noita kumiveneitä liikuteltua mitenkään? Työnnettyä? Ei, siinä on aika lukenut. Tällä ei mikään Esinteraksen menu toimi. Ja sieltä saa. Esinteraksen kautta työnnettyä saa. Kuin niin. Siirretään vähän niitä sinne. Joo. Vaiempaa. Mistä suunnasta tulee? No, sitä voi varmaan pistää toiseksi alimmalle tuon toi huutamisen ja tehdään puhua vähän radiossa hiljempaa. Kaikki varmaan näkee ton sinisen viivan, niin lähdetään seuraamaan sitä tuonne ambussisaitille.
sit niitä vähemmän kivoja uutisia. Tänne tää on huononemaan päin ja tänne on tulossa sitten tota myrskyä ilmeisesti. Mursu, siniset, sininen kauluspaita, peiket housu. Joo, sininen kauluspaita, peiket housu, klippis ja valkoinen ihonväri. Ja pilottilas sininen vielä. Olehan kaikilla nyt sitten mikrodakrit mukaan. Mm-hmm. Täh, ei oo. Mm-hmm. Mä pysyn etsikin niin, vieressä. Mä luotan täysin mun spotteriin. Mä etsin tänne viidakko saman ei tien, mä hävitän sen. Joo. Elikkä tota... Sen henkilön... tarkemmat ohjeet siis. Niin. Joo. Valkoihoinen, siniset, sininen kauluspaita, peikehousu, slippis ja pilottilasit. Okei. Okay. Auto menee tosta. Tän yksitellen yli tien vieras menee ensimmäinen. Auto, tänne päin, auto tänne päin. Vieressä on rautamiekka ensin. Mä katon. Niin, ois varmaan hyvä, jos mun mikki olis päällä. Olis missä seuraavaksi. Eli mursu tämä tie varten toi ambushi. Eli tähän tie varten tämä ambushi. Ja mihin spot sä haluat meidän? Katsotaan, saadaan tie näkyviin, katsotaan sitten, että missä olisi vähän korkeampaa. Oikealta, nortista. Ei näy liikettä enempää. Oli yksinä niin jatka varmaan vaan. Ajoneuvo, kuuluu. Teknikali.
mä näen kun kuljettajan, kun tuo ammoja. Melkein kanssa se varmaan antaa mennä ohi, jos ne... Joo, jollei ne tasan tarkkaa tie, missä me ollaan, niin annetaan olla. Entäs tota pienelle, heittäkää pienelle tota puheenne. Mä otan radion. Mä näen tuon teknikaali ampujan suoraan. Teknikaali puheen, ollaan se osoittelee tänne päin. No, ampuja kattaa eteenpäin mun kuvassani. Sama juttu, mä näen sen kanssa. Ammutaanko toi ampuja? Liikkuuko se mihinkään? Ei. Ammu ampuja ja sit tota... Toi sarkuski. Ammun ampujan... 3, 2. Otetaan vähän taaksepäin tonne metän suojaan, sitten lähdetään tonne moderkaattia kohti. Onko kuljettajassa mitään tietoa vai onko se vielä hengissä? Kuusi. Oikealla, menee kaksi henkeä oikealla päin ajoneuvosta. Southeast. Lähti pois päin. Poistatko Southeast? Southeast suuntaan 150 vai 100? Enemmänkin 95. Mut ne lähti toiseen suuntaan, mehän tämme toiseen suuntaan. Se kuski on ihan henkissä ja hyvissä voimissa. Mut sille ei näyttä olevan mitään käsitystä mistään. Peruutetaan semmonen 100 metriä. Kuski on hengissä, mut siellä oli liikettä tuolla Southeastissa. Mun kuljettaja. No witnesses. We are here. There was no one here. Tota, nyt. Ajoneuvoja, niin. Tulee lamppusankari. Siis. Kotka perääntyy nyt northwestiin päin. Joku 100 metriä sitten annatte meille suojaa. Teknikaalin luona olisi inkomia, sit varokaa sitä. Vieressä rautis pystys. Joo. Rautissa pystys, klik. Täältä on huono näkyvyys, että yrittäkää päästä sitten itse tulemaan vähän tänne. Mulla on termali, hähä. Jumalauta, taas. Taas? Totkai. Oh dear. Northwesti. Mene Northwesti. Northwest. Vittu eikä, toi on huono. Toi on erittäin paha. Tästä vielä samassa paikassa. Portaari vai? Ottis maassa. Mä ja Etski ollaan vielä täällä tiereunalla. Tullaan perään sit kun saadaan rauttis ylös. Vitti. Aika kovaa tulta. Tökkän pulssin. Ei pulssia. Eikö tää paska pekka? Jumalauta. Mä oon hakeva vaikka. Meillä on teknikaali kimpus. Oot vessis kulmoottoriääni.
Southwestissäkin on teknikaali näköjään. Me ollaan ne tielle. Joo, me ollaan täällä tästä vähän tän pohjoisempaa. Onko se samalla kallioille paikataan rauta siellä? Yrittäisin liian mennä, mutta katsotaan. CPR. Toi kuuluu aika lähellä. Mikä se on? Onks toi flare vai? Joo. Granaatin heitin tai mortaari. Mortaari? Jaha. Oh dear. Southwest suunnassa tyyppi. Se on ikävällä heiltä. Kuitti vähän osumaan. Puls. Tippu. We'll find strong heart rate. Tossa on blood. Happy feeni, niin... Sit kun saat saatana! Liikutaan heti. Tätä tulemasta. Joo. Ottis pystys. Mennään silleen, ettei nähdä pystys. Tarttis liikkuu tästä. Mä tarttisin morfiin. Joo. Voisi vaikka mitään, mutta nyt liikutaan. Tonne mettään siimekseen hiilua. Se siitä hiljaisesta missionista. Joo, mäkin vähän ootin, että meillä olisi kaikilla joku hiljennetä. Tätä pitäis vaan nyt lennosta alkaa adjusta. Mulla on... Tarttis tuu paikkaa mua sit kans. Mä tarttisin morfiini. Joo. Kaks. I'm in pain. Toi voi antaa sen, silloin enemmän. Joo, nyt on mild pain, se menee itsestään pois, ja se, eikä se haittaa mitään. Mäkin on pain, mutta mä säästän morfiin, niin... Onko sulla päkki mukaan? Joo. Mieluusti. Joo. Joo, tässä ei onneksi kauan mene. Kun saat vieraan hoidettua, niin sitten hoidat mun mättiin, karttaan samalla. Kiitos. Noniin, sit mursu. Noniin, mursu on ottanut turpaa. Näkyy kunnolla. Okei. Okay. A lot of blood. Joo. Elikkä... No ei, sit kun se 500 on mennyt, niin katsotaan lisää. Se on Kotkan tilanne. Tässä me ollaan kalliolla, katsotaan tän moderkattia päin. Näkyykö mitään jännää? Kavia. Ei vaan vähän se liikkuu. Joo, nyt se on tippunut samplaariin. Joo, ei, nyt mä voin... Se on ihan hyvä, joo. Tää on itseasiassa aika makeen näköinen tää ilman night visionin tällä hetkellä.
On kyllä joo. Tää on mursu. Tää ei oo mikään paras positioni, täältä ei näet otat kunnolla. Ylitetään sit toi tietosta sinisen alta. Niin sä meinaat tota toista paikkaa nyt tuolla. Näkee ton tien. Otetaan sieltä sitten. Tehän siellä muuta reitsereitä. Kolme. Komentokutsu. Väärässä liissä taisi olla. Oli juu väärä, se tuli 3-4-3. Jälki. Lösi rannalle. Ei neuvo. Käy matalas. Pakki. Orso. Täp. Eli on lösis piilossa. On. Onks mitään järkeä ottaa veneet ja lähtee liikkeelle? Meillä ei välttämättä riitä tuota aamu enää siihen. Se voi olla. Mä menisin tuosta sisämaalta. Niin tottasin niistä viivaa pitkin vai? Joo, jossain siinä katsotaan miltä näyttää tiellä, mutta... Selvä. Tästä on nyt pakko päästä liikkumaan tuonne sisämaahan päin, muuten ne mätkittää meille. Tässä mennään sit vai? Joo. Näin käytetään puita. Wow! Wow! Jumalauta meni läheltä! Ehkä pystys. Rauttis pystys. Näyttää olevan joku. Joo, on. Tekniikka oli siinä. Onko se vielä henkissä se ammuskeli? Ei näyttäisi olevan. Mennään siitä sitten ohi nopeasti. On hengissä. Sampoja. Tippu. Ajoneuvo kuuluu taas. Maihin. Pääsin tähän tielle. Tulkaa tähän rinnalle pikkuhiljaa ja sitten ylitään tie mahdollisimman nopeasti. Ollaan tiereunnalla. Sitten varmistakaa toi teknikaali. Teknikaalilla on kaikki kuollut. Enkä edes lopuryhmästä, sinne mä tulen viimeisenä. Selvä. Täällä on samat radio kuin meillä. Kuuntelee vihollinen radioliike. Niin, se olisikin vielä. Porso.
kaikki valkoisella. Eli kaikki kunnossa. Ammutaanko ne kaikki tuohon? Kunnossa. Pitäis mahtua kaikki 5. Otetaan sen alle ja valot pois päälle läpi mietitään tosta. Vai en tiedä, katsotaan. Mahtuuko? Mahtuu. Kyllä piräisikö ettei ja taa 2 molempia ja niin ja sin perseeseen 2 ja tykkii 1. Mahtuu. Mutta minne ajetaan? Siinä on kysymys. Pössiä kohti seuraanut estiks sinistä viivaa. Pömäräisiä viivoja. Erittäin. Täällä on yksi sinko, antitaanko missile launcheri. Medkitti, toolkitti, first aid 10 tässä autossa. Meidän tuskin kuuluu ottaa niitä. Ei, no, kyllä toi M7-2 kannattaa pitää käden ulottua. When all else fails, niin ammutaan singolla sitä autoa, missä se on. Mut kun se olisi liian helppoa. Niin se olisi. Yritä pysyä Pelkein. Paro juuria. Mulla on huonoja kokemuksia niistä. Onko ei, mennään kaikki 9 sitten, jos ei mua. Ainakaan tällä seudulla ei ole niin paljon juuria. Älä sano noin, kuitenkin sieltä tuli yksi semmonen 3 metriä korkea juuri. Niin ja linkasa ja meidät puolimappia. Puolimaa siihen. Tiputaan suoraan sen tuo kohteen päähän. Mission completed. Niin joo. Assignment completed samaan aikaan kun kuollaan kaikki. Niin. Tai sitten... We took one for our country. Niin. Tai sitten tuo, että... me kuollaan ennen kuin se assignment completea. Eli se toisin sanoen me feilataan se. Okei, yritetään pitää turha chattirinkin minimaalissa. Niin, sano kuusiksen tuo meidän kohteen tuntomerkki, ja mäkin pistän ylös. Valkoihoinen mies. Joo. Sininen kauluspaita. Mä muutan ton... sininen... kauluspaita. Onko joku ongelma? Koitan kuulostella, että onko täällä lähellä mitään. Beiket housut. Beiket housu. Leppalakki. Ja pilottilaset. Selvä. Todennäköisesti sillä on kuitenkin luotiliivit. Joo. Ei muuta. Selvä, kiitti. Ei ole kovin pitkään pystyt enää ajamaan sitten. Joo, tää on aika vaikea kulkusta maastoa. Enää niin pitkälle kuin pystytään. Tää on sellaista maastoa, missä juuret on ongelma. Ja puut. Jos sä pääset, niin sä voit ottaa loivasti tuolta vasemmalta, jos se on helpompaa, mutta jos se ei näytä siltä, niin sit voidaan hypätä autosta. Me päästäis kyllä nopeampaa, kun me käveltään. Mut sitten stamina kuluu.
hypätään pois alusta. Nyt arvasti. Jät siihen. Mä oon hyvä kuski. Mä en sanonut mitään. Mäkään. Mä oon hyvä Sparkissa. Tossa no, on tuttu kierrässä. No ei kenen kuulu, kenenkään kulkkaa löydää sitä. Tätkö kannata tänne missioon? Ei, se meni toi tantaa mun Sparkissa. Ei, tota. Millä me irtaudutaan tilanteesta sitten? Tai huliluppari tulee hakemaan sitten. Tai sitten varastetaan joku toinen ajoneuvo. Hot and cold. Eli ne tulee jo sillä, että America, fuck yeah. Ne. Tekää vähän päälämölyä. Kumminkin ne gameit edustaa. Pitäkää pieni turvaväli, jos vihollinen vaikka täällä mettäs. Päin kotka menee. Toista. Tätä mennä alempaa. Okei. Okay. Tää tehdään kyllä. Hyvä, koska mä kadotin kotkan. On siinä. Hukkasitko sä mun jo vai? Joo, se on tähän jotain viidakko. Tämä määrästä puhetta. Ei oo kivaa, kun on alhainen FPS. Mitä voi kaikki olla? Kaikki on kunnossa. Ei oo. Ihan vaan silleen, että en pelasta. Joo, en ottanut sun. Tarviiko mitään lääkintäjuttuja tehdä? Vieras kunnossa. Ei. Eski kunnossa. Kunnossa. Rauttis kondikses. Täällä olisi vielä. Jatketaan tonne tien ylityskohtaan. Tari vai miina? Tai mikä oli? Taisi olla granaatti. Granaatti. Hän saattaa olla niitä tunnut henttymiä. Vetäydytään tonne siniselle viivalle taakse tonne eestiin päin.
Taitaa olla puhtamina. Mitäs toi? Joo. Otetaan Northiin pikkuhiljaa ja sitten otetaan se ylityskohta. Selvä. Seurataan aika lailla tuota viivaa, että ollaan vähän syvemmällä mittassa. Kostajaneuvot. Kuulen kanssa. Jaha, sit alkoi kolise. Kuulosti aika luonnolliselta. Se on salami. Juu, tää säämapis, nuo äänet on todella realistisia. Heittäkääs tota kuiskailulle ja sitten huuda, tai puhutte radio. Missä sai? Papi pohjassa ja rulla alaspäin. Tää pohjassa. Täp. Hiiren rullu. Tää minimille. Kuiskaa vaan. Tiedä missä asuu. Mitäs pieni stamina break tässä? Selvä. Aha, ei. Mortaari vai? Joku helvetin se ainakin oli. Puhutat lösistä. No, sanotaanko sillä, että... Tää pidetään vähän väliä toisiin. Kaikki ainakaan kerralla kuolla. Ketä menee ensin? Ottakaa vähän, se mä otan yhteyttä. Jatketaan matkaa vaan kohdava kokeilu. Tämä sopiva kohta, niin olisin tehnyt tilanne briefi.
takana. Oliko meidän komennon nimi Karpu? Muistaako kuka? Ei mitään tietoa. Eli meillä on täällä miinoja, mutta meidän pitäisi edetä silti nopeasti, koska meidän tarvittiin lahke. Periaatteessa me tiedetään, mistä se tullaan hakemaan, koska ei ole tulossa veneellä, niin todennäköisesti jostain rannalta läheltä löysiä. Yritetään saada katsekontakti. Näytä uudestaan. Mä en tiedä mikä näkymä sieltä on, mutta... Toi näyttää sit voi nyt niinku alamäkeä koko ajan. Joo. Se onkin. Et tuolla on korkein piste. 40, tossa 8. 48 olis korkein. Jos käydään siellä nopeasti katsomassa mitä näyttää ja kumpi on parempi paikka. Eli nyt mennään oikealle päin. Kerras ottaa point. No vittu. Ja tää pieni tulaväli, jos otuu miinaan, niin kaikki ottaa tämä käsit. Tää vaikuttaisi vähän semmoisen paikalta, että täällä on niin paljon mettä, että me täytyy vetää lähitaistelulla. Joo, täältä on aika huono näkyvyys. Mennään sitten punaista pitkin. Takaisin päin rolle. Joo.
Pysyykö kaikki vielä perässä? Joo. Juu. Olisiko se? Kyllä näkyvis. Löysi. Jos se tulee tästä rannasta hakemaan se vene, niin odotellaanko tätä vettä tässä? Lässä vihollisia. Mursumaas. Mursumaas. Kaksi tippu. Missä mursu? Maassa. Päin. Mursu on tässä. Mä kiskan sen. Ammuta. Puhu osu. Ajoneuvo. Tippu. Klik. Onks ketään pystys? Tää jää vieras olla ainakin. Rauttis. Kattokaa jos saatte sen alas, mä koitan pätsättää mursu. Tarvitseeko mua antaa nää termaali jollekin? Niillä näkee hyvin. Millä mä saan heitettyä granaatteja? Riippuu pindistä. Oletus on G. Se saa vaihdettua. Control G. Okei, kisko taas sua. Tyyppi onks se norttisuuntaisesti mettää pitkin? Mä kisko sua mursu vähän sivummalla. Okei, okay, tää näyttäis aika siviili. Hyvältä. Siviili. Ei näytä meidän tyypiltä. Pulsse. Eipä tietenkään. CPR. Se tyyppi ei säästele patee. Pulssi. Puistin sun tänne. Vaan puska tiellä, niin ei saa näköyhteyttä, mutta hyvin se ampuu tänne. No mä annan tästä e-pukki sun morfiini, niin sä osut vähän paremmin. Mulla on onne... Nää on muutakin aiemmin tein. Juu, nyt sä oot kondiksessa. Tai ihan hyvä. Okei. Okay. Lot of blood, erilleen menee. Saliini, pulssi. Enemy down. Mä osuin sitä päähän, sitä menet jätkää. Perkele, hieno. Great job. Ei, korjaan, sillä oli siniset osut. Ei ollut me tyyppi. Aa. Okei, sä tarttit kyllä vielä yhden. Sitä vaan muuttaa siinä vielä. Okei. Okay. Lollin luotiliivit. Se kädessä. Nää. Tuolla on joku medic kuormauta. Okei, okay, nyt pulssi.
Edelleen 102. No niin, nyt on sampulaari. Aika herätä. Tuhuosu. Mursu pystys. Ja tulemasta. En varmista tota rantaa nyt. Jää. Meikä bleedailee täällä vähän. Se on. Kylän reunalla. Paikkaa, minä ja vieras ollaan rannan tuntumassa lähellä kylää. Mä tulin rantapäin, mä pääsin pois sieltä. Joo. Paikkaa ittees sen verran, mitä sulla on, ja mä hoidan lopu. Mitä sä sanoit? Onko tosta noin. Paket loppu. Takanas. Asia pihvi. Onko tornikitteen mukaan? Meikä bleedaa vielä torsosta. Yritä pelkää nyt pistää tonni kuittiin. Käy. Ja oli vihollinen vielä tuolla kylän iistin puolella. Hengissä. Oho, mä näen tykin. Etski, missä päässä muuten meet? Mä näen jätkä. Aha, tykki maassa, saatan. Etski. Rannassa tää, sen kyyti saapu tänne just. Tote. Pidä, mä oon norttipuolelta kylä. Pidä sitä kyvällä. Mä vaan vene ja kuski, mä en näe tuolla juokse. Ja sit jos saat, niin ammu kaikki siitä veneestä, jos se on, kun se on lähdössä liikkeelle. Kun se kuskin sit veneestä, se on tuolla vedessä se kohde. Ei oo totta, mut loppukunit just! Mä tiputin yhden yläkerrasta. Vai olisiko mä oot? En näe ainakaan kohdetta enää, mut vene on tuhottu. Loput porukasta. Mä oon teissä, sauttiin täällä. Mä kans. Kohde pitäs olla nyt tuhottu, ammuin sen tonne veteen. Mä luotan tuohon, me irtaakutaan. Lopeta luuttaaminen. Perääntykää silleen asiallisesti takaisin mettikkö. Toinen suoja. Kuitti. Koi pikku. Ei ottanut kuin singosta ja sniperluodista. E-pokki maas. Kanto. Otetaan kantoa vai? Vieras. Ootin. Suht paskana. Okei. Okay. Älä jää siihen parantelee. Liikutaan vähän kauemmas. Onko Etski missä? Vähän eteenpäin. Okei. Okay. Kans. Mennään vähän pidemmälle vielä. Joo, mä taas... Että ei olla enää näköyhteydessä tohon kylään.
Kuulostaa siltä, mut loppuu puhti kohta. Vedät tästä yli tästä puurajasta. Jolloin tän puun takaa. No niin, aika varmistetaan vielä se pulssi. Ei oo. CPR. Onneks on... Paikka on päätä. Ai, mä luulin, että mä paikkasin jo. No, en mä sit vissiin loppu. Dodi, pulssi. 88, ok, samplar. Ei oo mitään muut, joten aika herätä. No, siinä on ihan niin. Ei, mä laitan. Se etski tuolla, joo. Joo, ei. Saanko mä kipäkkiä? Get going home, boys. Okei. Kiitos. No niin, mä pistin tonne LC. Mennään sinne äkkiä ja toivotaan, että päästään karkuun. Helikopteri ottaa tulitusta vastaan jostain. Mä arvasin. Helikopteri laskeutuu. Tulee viimeisenä, keskittykää kopterin pääsyyn. Selkeä. Jos näette jonkun, joka tulittaa kopteriin, niin saatte avata tulet. Pitää itsestänsä huolen, mutta kumminkin. Missä me mennään? Mult sattuu löytyy tuo sinistä, jos tarvitsee. Vihollista näkyy helikopterista pohjoin tuota pidemmälle. Yksi tippu. Puhti finitto. Telana. Suojaa, tulittakaa vihollista. Sori, puhti finitto. Juokse vaan, mä suojan.
kaikki hyvin. Rautteis kyyri. Noni. Nyt on kyydissä. Kaikki on. Go, go, go. Häivytää. Mä sattuu tosi pahasti. Joo, mä hoidan tämän ja kaik. Rip e-pukkiä sieltä. Kuoliko e-pukki, lähtikö se? Ai se iskon näkyksyä? Mä en kuullut kunnon mitä sanoo, mutta ilmeisesti. Siis se katos teidän välistä, niin se oli kokterissa. Joo. Lasketaan voitoksi. Mä oon liikaa. Mä nyt tuli jalkani. Oli kuitenkin silloin, kun se katos. Joo. Eli se disconnectas. Joo, siis oli kyydissä. Se DSM käs. Joo. Oli hyvä, kun tota näkyy sekunnin verran toi kunnerin paikka ja sit se heiti inventaari, kun mä rupeen ihmettelee, että mitä tässä tuu. Pekkes on sisällä. Helppo homma. Kukaan ees kuollu. Joo, mursu voi poistaa tuon torniketin. Miten? Näin, tosta vieraaseen pakki. Joo. Joo, se kaatu se peli. No niin. Me ollaan ihan yksi. Hyviä aikoja. What? No niin, sieltä kohta tulee joku AI vielä ampuneen. Varmaan e-pukista just puhuu. Voi joo. Tuo ei ollut kyllä e-pukki. Ei onkaan. Saattaa olla, että joudutaan base defendaa. Joo, sit ulos. Ei oo, mä vähän heitin kamaa menemään. Hiljaa. Joo. Hyvä meidän joukkue. No mitäs meni noin niinku omasta mielestä? En tykkää mortareista yhtään. Persiästi. Joo ei. Oliko se mortareita? Ei ollu mortareita. Eikö? Granaati heitti. Joo, granaati heitti tyyppäin. Mm-hmm. Samoin silti. Osuuks ne kohdalle tai jotain? Osuu tosi kohdalle kyllä, melkein aina. Se oli hyvä, kun mä juoksin tuossa tota
lintuun kohden sisälle, just nokan kohdalla, niin sit räjähtää vieressä, niin mä lennän siihen. Joo, siin posahteli vissiin 3 kertaa, et mä ja pelkäsin, että kohta posahtaa kopteri. No, tää on onneksi vähän vankempaa teko. Onneksi. Aivan. Mut joo, muuten oli ihan hyvä joo. Oli kyllä, että mä ootin vähän enemmän niinku just, että snipu-tiimi olisi kytänyt jossain kilsan päässä jotain tommosta, mut... Ja oltaisiin ehkä jouduttu vyöryttämään muutama rakennus, eikä silleen, että yksi huomaa, että hei, tuolla on meidän tyyppi, naps, homma siinä. No, ei se ihan semmoinen ollut. Ihan no, mä otan siitä klipin siitä tilanteessa, oli just semmoinen perinteinen, että mä kuulen sen veneenä, ja sit mä niinku reagoin, että ei vittu, se kyyti tulee, mä juoksen hirveät ravia sinne rantaan. Ammun pari ohilaukasta, sit mä ammun sen kuskin, sit mä koitan ampua sen kohteen, niin mut loppuu lipas just samalla hetkellä. Sit vaan voi perkele ja rupeen lataamaan. Siinä onneksi meidän sinkomies oli turvaamassa tilannetta. Niin te upotitte se paati. Joo, paitsi se selvisi siitä. Ai. Mä ammuin sen sinne järveen lopulta. Jos ei vieläkin ole hengissä, niin sit se on ansainnut elää. Niin, kuukauden päästä löydetään jostain sairaalasta vastaavan näköinen tyyppi, ja sit ilmoitetaan Seijalle, että ei joo, meidän missio jäi kesken. No, mä veikkaan, että siinä kohtaa voidaan pommittaa vaikka sen sairaalasta. Joo, sit me heitetään kyllä sinne niin kuin jotain bugbusteria. Vahingossa yksi Predator missile meni ikkunat sisään. Niin. Tällä kertaa oli semmoinen olo, että toi AI näki meidän sieltä mettästä vähän turhan helposti, mutta ei se nyt isompia ollut. No, kyllä se on nähty, että tekoäly, no nurtsin läpi ne näkee kyllä, mutta tommonen niinku puska, niin ei ne välttämättä näe. Mä en muista, että oliko tähän vielä erikseen niin pistetty sitä, että ei ne näe noista niin kuin puskista läpi sun muuta. Toi suurin osa noista kontakteista tapahtui just sillä, että siinä oli niinku selvä näkyvyys. Joo. Mutta niinku, itsellä, niinku, mulla meni taas ajatuskatki. Joo. Mut se oli kyllä aika karun näköinen, kun mä laitoin niinku partio menemään sinne mettään. Jonnekin, mihin suuntaan olitte niin kuin lähtenyt menemään, teidät oli havaittu, niin sitten vaan niin kuin kylmästi teidän tiet kohtaa siellä, ne lompsii siellä sillä, että ei me vittu mitään täältä löydä, kattele vaan Zeuksen, että voi vittu, pian alkaa rytissä. Se olikin joku 5 metrin päästä teistä, niin sitten huomattiin. Ja niin, se oli se tilanne, kun puun toisella puolella oli vihollinen, missä mä olin. Juu. Mä koitan mun pistolin vähän rätkytellä siitä juureen yli. Joo, mua vaan niin kun, silleen, komentajana harmittaa, kun en päässyt edes pläntäämään niitä C4-osia siihen tielle, mutta... Se vähän harmitti, joo. Eniten mua harmitti sillä, että niin kun toi Eskikanta tuommoista ihan vitun painavaa, kauheata kuolemajakajaa. Montaks kertaa sä pääsit ampuu sille? Kyllä mä... No, en mä nyt varsinaisia snaippauksia, että... Ensimmäisen kerran tapoit se teknikali apukuljettaja. Joo, sit se toinen tilanne oli siinä, kun me oltiin siinä villagerin, ja mä koitin sit pusikon läpi ampua jotain tyyppiä, joka spreijasi sinne mettään, ja vikatilanne oli sit se, kun me sitä kohdetta koitettiin ampua. Yhden lippaallisen verran mä nyt tietysti lopulta. Että... No, mut hei, hienoa, että ei ollut sitten ihan täysin turhaa se, kun mä sitä rupesin vähän pelkäämään siinä, kun... Suunnitelmat muuttuu vähän siihen, että tehdään semmoinen roadside-ambushi. Joo, ei se, ehkä ihan hyvä, kun mä tässä kuumottelin. Mulla on täällä 10 välilehteä auki, että miten sä rangefindaat armassa. Niin se olisiko se olisi oikeasti pitänyt ampua jonnekin yli 500 metriin, niin siinä olisi oltu sitten. Please, osu. Oliko tuossa, kun mursu vedettiin alas jossain kohtaa ja sitten se joku teknikaali tai joku muu 50-kälin tapainen vaan pisti sieltä spray-ämpreen ja mä totean, että se ei säästele panoksia. Oliko se Zeus vai?
Joo, siis se oli mä en tiennyt ihan tarkalleen, että mistä olitte, niin mä pistin just semmoista suppressiveä. Tuliko se, ropisiko se siihen suuntaan, mistä olitte? Aika paljon itse asiassa tuli mun vierestä. Mä olin vietänyt sen, mikä se on se VSVn, siihen vaan tonttiin ja tähtäilin sinne. Ne vaan lentää mun yli ne kudit, mutta mä vaan jotenkin luotin, ettei se osu muhun. Mä vaan ammun takaisin sinne suvuliekkejä kohti, että se oli vähän koominen siinä mielessä, että... Joo, mä siinä... Ropisen ihan viereen. Joo, mä siinä just sitä mursua vähän paikkailin. Ja... Kyllä se niinku kuulosi siltä, että se olisi mennyt mursun ylitte. Mutta sitten just kun hiukan rauhoittui, niin mä kiskoin mursua vähän sivummal, niin sitten ei ollut enää mitään hättää. Ja mä siinä koitin ampua jotain lämpön jälkeen päin, mutta puskat pysäytti ne. Joo, ja toi läpäjäljestä sen verran, että sitä ihan mä en tarkoittanut, että mut se jäi sanomatta, niin menkö sen piikkiin, niin tommosta lämpönäkökameraa, niin se on vähän liian niin kuin overkill yleensä missioneissa. Sitä mä naureskelin yhdessä vaiheessa, että miten rauttiksella on tota joku termali ja mulla ei. Päihtämiehellä. No kun mä olen tutkinut noita skopeja tarkkaan, et just tuo, mikä sulla on, niin tuo nyt kelpaa vielä, kun siinä on sen tämän night visioni. Mutta muuten, jos haluaa pidempää matkaa, niin ei pysty ampumaan yöllä, ei millään. Niin, no se on ollut sen ajan murhe sitten, mutta no, ehkä se voi siinä, että lääkintä myös näkee, että vieläkö sinä verivirsta, että onko lämpöä. Joo, ja kun on tuosta sekin hyöty, että mä näen, missä te makkaatte. Jaha. Hei, muuten. Kuka pääsee ekana tonne? Mä. Joo, mä... Joo, mä tulin toisen. Tykkäsitkö saalista? Ei vittu, enkö mä muistanut laittaa? Siellä oli vaan jotain... Jotain pukuja vaan. Joo, se on sun vaatekaappi. Ei vittu. Ei vittu. Siis mulla oli tuolla toi... Piti olla toi jääkaappi tai joku vastaava, missä on toi tinfoil-hätti. Mut vittu mä unohdin sen, voi vittu. Joo, me sit vaan ajateltiin, että sä verit jekun meillä. Keikissä lai. Jep. Indeedi tuos. Joo, tuo jalka, mitä Etskit osaa just tessomaan, se on kyllä hauska vehje. Ihan pirun hyödyllinen. Oo. Aika OP. Joo, siinä... Varsinkin jos vähän pidemmällä ammut. Joo. Joo, siinä ei 360 astetta tihan pääs, mut kumminkin. Joo, ei mitään. Tästä oli kyllä ihan hyvä missus muuten. Joo. Oli kyllä, et... Granaatin heitin heput. Sulla alkaa tulla pikkuhiljaa PTSD, niin kuin granaati heiti hepuista ja sitten tankkin tyyppien komentamisesta. No mä mietinkin siinä, kun ne kuuli sen ulostuloäänen, sen tulee putkesta ulos, niin se oli sen verran lähellä, että mä ajattelin, että ne mortarit ihan vieressä, mutta olisi pitänyt jo tajuta siinä, että ei, toi on. Siellä on vaan noobituupi puskassa. Joo, tekoäly tosiaan sit myöskin kuulee niin kuin toi... sen, että kui pitkälle te puhutte. No, mä se yritin. Kans. Yritin. Pistäkää. Yritin. Mä en ole ihan varma, että oliko se, että kuuliko ne niinku teidän äänet siinä, kun teidät huomattiin ihan niinku siinä alussa. Vai oliko se sitten, että näki jonkun teistä, koska silloin mä olin Zeuksen vähän muualla. Se oli vaan partio, mikä meni niinku sitä tietä pitkin siitä. Joo, okei. Okay. No, kyllä me sitten ainakin suurosa meistä pistettiin se minimil. Joo, mutta mä taidan nyt hilpasta. Kiitoksia peleistä. Ja... Joo. Kiitti. Mä hilpasin tästä vähän. Kyllä. Joo, mä kuulin tarinaa. Joo, moi!